Hei! Nyt on vuosi 2024. Viime yönä kerkesi vaihtumahan vuosi. Eikä tässä mitään sen kummempaa videota tullut sitten tehtyä. Ja 28 astetta on nyt pakkaasta. Kello on 1. Ja paemmaksi vain kuulemma meny. 34 asteeseen. Se on vähän niin kuin lupaa ollut tänne. Ja ei sen jälkeen alkanut mulla muutenkaan hyvin. Mulla iski sellainenkin flunssa päälle ja pikkuisen vähän lämpöäkin, mutta koitan nyt tehdä tätä seuraavaa videota. Ja mähän olen tehnyt melkein joka vuosi jonkun sortin niin menneestä vuodesta jonkunlaisen koosteen ja tällä vuonnakin se on sitten vuorossa. Tässä on aika paljon valokuvia, mitä on otettu tällä iPhone 12 Prolla. Mä kaivoin sieltä iCloudista kaikki kuvat, mitä viime vuonna, kuvat ja videot, mitä tällä kännykällä on viime vuonna otettu. Ja niistä olisi nyt tarkoitus tehdä sellainen kooste. Sellaisista julkaisukelpoisista, edes vähän sinne päin julkaisukelpoisista kuvista. Se on nyt, en tiedä kuinka pitkä tästä nyt sitten tuloa, mutta 500 kuvaa ja videota tuossa oli, mistä mä oon lähtenyt. Niistä on jo, tai 550 kuvaa ja videota. Niistä on nyt karsiintunut vähän matkalla ja karsiintuu varmaan vielä tässä, kun mä rupean tätä editoimaankin, mutta siinä nyt sitten laitetaan koko viime vuosi pakettiin ja nyt sitten ei muistella enää niitä tämän koommin. Mutta nyt voitaisiin oikeastaan mennä sinne videon pariin. Siinäpä sulle. Nyt olisi ensimmäinen tankillinen sahattu tätä rajaa. Tässä ollaan koitettu edetä.
konepäivillä Turun konekeskuksella. Tämä olisi ihan näppärä kone tämä. Eipä täällä meikäläiselle oikein paljon mitään oo. Mutta tulipahan nyt käyttöön. Ilma on aika hyvä. Äsken on varmaan aika hyvä.
245,5. 245,5. Seitsemäs päivä toukokuuta ja julista lämmityskauden loppuneeksi. Nyt rupeaa olemaan sen verran lämmintä, mutta ei enää pidetä tätä päällä. Sinne mee. Me pois. We'll be right back.
Olen täällä pellolla kattelemassa hukkakauraa. Ja huomasin täällä tällaisen ihmeellisen kohden. Silti huomattavasti vähemmän vettä kuin vuosi sitten. Nyt on ihan normaalia syyskeliä. Ei ole vettä tässä pellolla. Ja rumpu näkyy kunnolla. Sammon taonta.
Ei, mulla on pikkukengät. Tässä GoPron päällä nyt tällainen Röden mikki. Se on yhdistetty tuohon Mediapodiin. Vähän kokeilen, että kuinka toi toimii. Mulla on nyt tämä kehityskaari on mennyt tällään siihen kuvauskalustoon. Eli tässä on pikkujalusta tällä kiinni. Sitten se on tuossa isossa jalustassa tuolla kiinni. Thank you.
Thank you.